Liisan laatikoista ja hyllyistä löytyy Rainer Maria Rilken runokirja Das Marienleben, Marian elämä. Siinä olevat runot on Liisa Envald suomentanut, mutta pitkän saksan lukijalle on mukavaa, että runot ovat myös saksaksi. 20 vuotta sitten luin kirjaa kotona ja joululoman aikana Marian elämä alkoi kasvaa. Etsin Jeesuksen äidin elämänvaiheisiin ja Rilken runoihin sopivia tekstejä ja mietin mahdollista musiikkia. Keväällä 2005 laukaalainen runotuikut-ryhmä kiersi Laukaan ja Toivakan kirkoissa esittämässä koostetta Marian elämästä. Musiikkina oli virsiä ja aavemarioita, joita soitti mieheni trumpetilla kanttoreiden säestyksellä. Tämä nauhoitettu Marian elämäesitys on lyhennelmä alkuperäisestä. Tässä versiossa kuullaan Rilken teoksen alusta muutama runo ja viimeinen jakso, joka on melko samanlainen kuin esityksessä 2005. Runoja lukevat kanssani kurssitoverini Eija Tuovinen ja Risto Hevonoja. Jyväskyläläistyneet unkarilaiset András Szabó ja Rita Varonen musisoivat jaksossa. Jyväskylän musiikkiluokkien kasvattaja ovat tyttäremme basunisti Ansku sekä Aino Peltomaa, joka laulaa ja soittaa gamut yhtyeessä. Kolmekuutoset on myös mukana. Vaikea laulua pidättää oli enkeleiden tärkeä viesti, kun ennalta tiedettiin. Kaukana takana hämärän sekä tähti teiden pojalle, joka vielä jäi taivaisiin, syntyisi äiti. Enkelit vaikenivat ja hiljaa viittoivat tietä taloon Joakimin. Tunsivat tihentymän, joka kiertäen ruohoa, viljaa, kasvoi kuin tuulen pyörre ankarin. Talossa kaikki olivat tolaltansa, naapuri vaimo ei pystynyt auttamaan, lehmä ei hillitsemään hurjaa huutoansa. Tällaista ei ollut eletty milloinkaan. Thank you.
Sitä ei pelästynyt, että enkeli yllätti astumalla huoneeseensa. Enempää ei se hämmästyttänyt kuin kajokuun tai päivän säde vuoteeseen silloin tällöin osuva. Ei liioin hahmo valo-olennon tyttöä saanut edes kavahtamaan, saatikka arvaamaan, että se outo on myös alas saapuvalle enkelille itselleen ja vaivalloinen kantaa. Voi miten puhdas tyttö oli hän, itseensä eksynyt kuin hauras naaras hirvi, joka on itsessänsä muuntunut valoa hohtavaksi eläimeksi, puhtaaksi yksisarviseksi, joka paria ei tarvitsekaan. Ei, siis sitä ei, että sai vieraan yhtään säikkynyt, vaan että miehen kasvot enkeli tiukasti käänsi häneen, sulki yhteen katseiden parin, jättämättä mitään sen reunalle. Niin kaiken häneen loi, kaikkien silmät, kaikki pyrkimykset, ja että olivat vain hän ja hän, katse ja katsottu, silmä ja perspektiivi, eikä muuta. Se häntä säikähdytti. Kummatkin kavahtivat silloin taaksepäin, ja enkeli jo laulun aloitti. Järkeillen et sitä ymmärtäisi, mikä tätä yötä kirkastaa. Vihansakko hän jo hellittäisi kauttasi, kun tulee maailmaan. Onko suuruus jotain valtavaa? Mitä on se? Tähtivalon voittaa nopeudessa, halkoo kallion. Toisenlainen suuruus kohta koittaa. Silti kuninkaiden joukko on pian palvomassa syliäsi. Aarteita tuo siihen ihmiskäsi, hämmästelet lahjain antajaa, mutta voittaja on lähelläsi, kätköön helmojesi nukahtaa. Katsot kultaa kaukaa tulevaa, kamelit kun tuovat kimallusta, hetken aisteja se hivelee, sitten synnyttää jo katumusta, mutta sylissäsi säteilee, siinä on hän. Siinä riemuitsee. For
Lapsi on minulle annettu. Maailma on minun syliini pantu. Seison tässä, tien ristillä. Tulevat tuolta tuska ja murhe, tuolta ilo ja nauru, tuolta ahdistus ja pelko ja tuolta monipäinen huolien saatto lasta katsomaan, sen kättä koskettamaan. Pitelen maailmaa tiukasti rintaani vasten. Sen olkapää on minun omani tasalla, sen sydämen lyönnit kumisevat rintaani vasten. Raskas on seisoa tässä, tien ristillä. Alati käteni puutuvat, alemmaksi ja alemmaksi lapsi minun sylissäni liukuu. Minun 10 sormeani koukistuvat ympäri tyhjän. Korkealla kulkee tuuli, tuuli kulkee kaukana. Tästä tien ristiltä huudan sen puoleen. En ole Maaria, en se Maaria, joka aikojen halki hakattuna kiveen, kaiverrettuna luuhun, kullattuna, timanteen koristeltuna, on jaksanut pitää poikaa olkapäänsä tasalla. En se kaikkein korkein Maaria. Olen toinen. Jalkateriä kyynelinpesiä, jalkateriä pitkillä hiuksilla kuivaaja. Nardusöljyni vaihdoi valitusten vesiin. Simonin huoneesta alkaen on itku minussa itänyt. Ota pois lapsi polviltani, päästä minut antamaan hiukseni takaisin vihreille virroille, varteni nuorille koivuille, kaulani kaaren kukille. Kun ne kumartavat kuoleman kuuta, kyyneleeni antamaan takaisin öiselle kasteelle. Mutta tuuli minun ääneni kuulee, korkeilta teiltää luokseni rientää. Sen olkapää nousee minun olkani taakse. Sen ankaruus minulle puhuu. Maaria, sinä olet puuhun veistetty, tien ristille seisomaan pantu. Nosta maailma syliisi takaisin. Pojan ei ole lupa sinun polviltasi pudota. Sinun 10 sormeasi eivät kierry ympäri tyhjän niin kauan kuin minä, tuuli, täytän kaivot voimani vesillä, niin kauan kuin minun hengitykseni kiertää sinun ohimoitasi. Nähdään nämä 3 olkapäätä vierekkäin, ja lapsen sydämen lyöntejä on sinun kuunneltava. Jeesuksen ristin luona seisoivat hänen äitinsä ja tämän sisar sekä Maria, Klopaksen vaimo ja Magdalan Maria. Kun Jeesus näki, että hänen äitinsä ja rakkain opetuslapsensa seisoivat siinä, hän sanoi äidilleen: "Nainen, tämä on poikasi." Sitten hän sanoi opetuslapselle: "Tämä on äitisi." Siitä hetkestä lähtien opetuslapsi piti huolta Jeesuksen äidistä. Onni ei ole se, mistä uneksimme. Onni ei ole se yö, jonka muistamme. Onni ei ole meidän kaipuumme laulussa. Onni on jotain, mitä emme koskaan halunneet. Onni on jotain, minkä vaivoin ymmärrämme. Onni on risti, joka pystytettiin kaikkien puolesta. Nyt se on täysi.
Tämä suunnaton ja kiven kova, kuin kiven silmä tässä tuijotan. Kivenä tiedän, sinä suurenit ja suurenit, tuskaksi suurenit ja yli sydämeni tajunnan. Poikittain makaat siinä sylissäni, enää en sinua voi synnyttää. Lapsi istuu Jumalan äidin käsivarrella. Äiti on peittänyt sen silmät. Käden altakin virtaavat kyyneleet. Olisi minulla ollut niin kuin muilla vaimoloilla, polvet poikaa pidellä, kädet lasta käännytellä. Tuol on poikani poloinen, tuolla luojan lapsueni. Tuonen toukoa tekevi, kalman maata karhitsevi. En minä usko, että taivaasta. En minä usko, että enkeli maljaa kantain, myrkkyä kylväin, tappaisi, tuhoaisi virrat, meret, metsät ja ihmisen lapset. Olkoon, että Auschwitz, että Hiroshima, että Tšernobyl. Olkoon, että kuolema kulkee virroissa merissä metsissä, ja että nykyiset ja tulevat menehtyvät tuskiinsa ihmisen armahtamatta. En minä usko, että enkeli. En minä usko, että taivaasta. Malja on ihmisen kädessä ja miekka. Tuskallista on olla äiti tässä maailmassa. Hirvittäväksi on runneltu sinut, kaunis elämä, kun äidit sanovat, parempi olisi lapsen kuolla. Itku sodan polttamista maista, tuska veristen pikkuruumiitten ääreltä, romahtavista taloista, pakolaisten uupuneista karavaaneista humisee yli maailman. Juuriansa kiskoen haavoittuneen jätin lailla huokuu elämän puu. Mutta kuin hauras kaisla arkku Niilin rannalla, orjaäidin sileiden käsien solmima, keinuu maailman äidin sydän lasta kätkien kaikilla rannoilla, toivoen, vaanien, kenties tulevat, pelastajat, väkevät, puhtaat, pelottomat.
Ääti, sellainen elämä, että se voisi kirjoittaa näytelmäksi. Mutta jos sen kirjoittaisi, se olisi mahdoton näytellä, mahdoton esittää. Eikä sitä kukaan katsoisi, eikä arvostelija sitä uskoisi, ei vapaaehtoisesti. Ääti, sellainen elämä, että se on pakko elää, jotta se tulisi todeksi. Kun itku vääristää hänen kasvonsa, kun hän nostaa kätensä kohti keittiön kattoa ja vakuuttaa kimeästi, Jumala on meille tämän maan antanut. Näen hänen uskovan tosissaan. Ei auta sanoa mitään, ei hymyillä, ei virittää keskustelua idealismista, materialismista. Ajattelen muuttumista, vapaan lehdistön vilpittömiä joukkorikoksia, ymmärtämättömyyttäni, virheitäni, väärää työtyyliä. Kun kohtaus on ohi, hän kattaa pöydän ja tarjoaa ruokaa. Ikkunalla pelaa kuu ja muut kukkaset. Tiinen yli äiti katsoo, vieläkö lapsia pihalla. Uppoa ikkuna aurinkoon, kukat ja äiti. Ne kaikki säihkyy kuin puisen seinän kultasilmäke. Se, mikä rakastaa vastakohditse, syntymässä ja kuolemassa, ei jätä ketään. Kenen sydän ei pysähtyisi ja hengitys, jokainen meistä kylmenee, pestään ja puetaan arkkuun, on poissa. Jokaisessa maa on maata, uskoo tai on uskomatta, nuori vanha, valkoinen musta keltainen, nainen, mies, pappi, lukkari, talonpoika, kuppari, olemme veljet niin kuin maa, yhtä multaa hiekkaa, savea, vettä, kiveä. Kuin maa yhtä. Maa ajallaan menee maaksi. Valo on vahvempi ajallaan syntymään minkään estämättä. Ei ole loukkua piiloutua kenellekään. On lakeus ja avaruus, puuton ja taloton taivas. Pysähdytään. Ei haittaa, että vapisee, että on vajaa. Maa on sama jokaisen puvun alla ja maan lävitse valo. Ei meillä ole minne paeta. Pysähdytään. Anna kätesi. Peri meitä, Herra Jeesus, sinne taivahan ilohon. Siellä on talti taivahassa, ilo Jeesuksen tykönä. Ei sinne rahalla mennä eikä kullalla kuleta. Rahattakin raitismatka. Tie tengatta siliä. Jumalan äidin sylissä on ruusu. Yksikin sen lehti lääkitsee rujot sydämet. Jumalan äidin sylissä on ruusu. Säihkyvä silmäinen hymyilee. Kuka haluaa lääkitä myrkyllisen sydämensä? Neitsyt Maria Emonen, Jeesuksen verenpesijä, voida yltä, voida päältä, keskeltä kiuttomaksi, alta aivan terveyksessä, päältä nuuruttomaksi, jotta saa.
saisi sairas maata. Keskeltä kuisi poikkava levä alta aivan terveysmestä kielellä simaa sydämelläsi, jotta saisi saivun voiteheksi, kuisi poikani parantateksi. Voidan niitä voitehilla, joilla ennen poikas voidit. Haudon niillä hautehilla, joilla ennen poikas haudoit. Alku lähteen jo lauloi merestä psalmejaan. Älä pelkää, se sanoi, se joka pakenee merta, pysähtyy virtaamisessaan. Kaukaa kuulen jo meren voimakkaan huudon, pian olen yhtä sen kanssa, olen yhtä meren odottavan sielun kanssa, eikä virtaamiseni lakkaa. He sanovat sitä kuolemaksi. Niin vähän he tietävät elämästä. Enkeli sama oli, joka toi hänelle viestin lapsen syntymästä. Nyt seisoi siinä odottavana ja sitten sanoi, aika sinun on jo ilmestyä. Säikkyi Maria, kuin silloin, näytti jälleen neidolta ja uskoi enkeliä. Tämä säteili ja kohti kävi, vihdoin kadoten kuin katseeseensa. Kutsun lähetti työssänsä kulkeville oppilaille. Nämä tulivat, arasti astelivat vuoren rinnettä ehtoollistaloon. Siellä näkivät, hän vuodepenkillänsä makasi. Koskematon, kuin aivan terve ja huoneen täytti laulu enkelien. Kynttilät lepattivat miesten välissä ja vihdoin irti äänten paljoudesta tempautui Maria ja antoi vaatteensa tutuille. Lähellänsä seisoville, ja kävi sitten jälleen pitkäkseen. Haurastuneena katsoi taivaan kantta, kuin sitä likemmäksi nykien, niin ettei matka pitkä olisi irrota täältä jumalaisen sielun. Lähteän mukaan tutun enkelin. Jossakin kimaltaa lapsuutesi virta, omenan kukat varisevat nuoruutesi vuorilla, ja sinä lepäät, virran tytär, omenan kukkien sisar, maan nainen, äiti, ystävä, nyt niin hiljainen.